Onko hiukset hyvin? Otto 1. Tässä nyt niinku pointtina on siis käydä läpi tämä, että mistä tässä niinku on kyse. No okei, mä aloitan alusta. Mä keksin, että mä haluan alkaa maastopyöräilemään. Totesin, että pyörät on aika kalliita ja mä tarvitsen pyörän jostakin. Että voisiko tästä tehdä semmoisen niinku konseptin, missä siis kuvataan sitä, kun mä aloitan maastopyöräilyn. Ja pitäisi löytää pyörä. Tai se on se niinku tavoite kuitenkin tässä, että joku pyörämerkki tästä innostuu ja haluaa tehdä meidän kanssa tai mun kanssa. Niin, no sit se käsi murtui. Niin se oli vähän niin kuin siinä. 4 vuotta sitten, kun mä muutin Rovaniemelle ja oli niin kuin ylipäätään siis ensikosketus koko lajiin, niin mun ajatus oli, että mä en niin kuin halua harrastaa maastopyöräilyä, että mä en voi ymmärtää, miksi kenenkään mielestä olisi kivaa ajaa alas jotain, mitä ei ole tarkoitus niin kuin ajaa, että se näyttää vaan silleen vaikealta ja tyhmältä. Päätin siis kokeilla ekan kerran, että millaista se on. Ihan vaan lähimetässä ja täysin, että tämä voisi olla aika hauskaa ja että olisi kiva saada oma pyörä ja aloittaa niin kuin vähän päälle 30-vuotiaana maastopyöräilemään. Se on niin kuin kasvanut siitä tavallaan ja mä oon niin kuin innostunut siitä aiheesta enemmän ja enemmän. Ja sitten mä aloin perehtymään, että mitä tässä niin kuin maastopyöräilyskeneessä jotenkin tapahtuu. Ja huomasin ehkä, että kun se vaikuttaa niin tekniseltä ja niin hurjalta ja kaikki ajajat, mitä näkee somessa, on miehiä, jotka tekee jotain takaperivoltteja, niin se ei niin kuin itselle silleen tuntunut kauhean vetoavalta. Niin kuin, että miksi tämä projekti lähti käyntiin, tai siis mihin tämä niin kuin nimikin viittaa, on silleen, niin kuin, että olisi siis samaistuttavaa sisältöä aloittelijoille ja naisille. Jotta naisia saataisiin kiinnostumaan siitä lajista, niin sen pitäisi olla samaistuttavaa tai jotenkin, että sä pystyt niinku itses kuvittelemaan siihen silleen nyt, eikä niinku, että sit kun mä oon harrastanut useita vuosia, niin mä oon tolla tasolla tai mä en niinku ikin tule olemaan tolla tasolla tai mä en edes halua olla tolla tasolla. Niinku kyllähän se aina silleen kannustaa kokeilemaan, jos sä näet, että sun kaltaiset ihmiset tekee sitä myöskin. Tavallaan se pyöräily on osa semmoista niinku hektistä lapsiperhearkea myöskin, että se niinku, siitä voi tehdä niinku omanlaisen tai niinku tehdä sitä silleen, mikä on itsestä kivaa, eli niinku olla ulkona ja nauttia maisemista ja sitten samalla saada niinku pään nollattua, kun keskittyy johonkin täysillä ja niinku opettelee jotain ihan uutta. Ja niinku vähän ton raskauden ja synnytyksen jälkeen myöskin saada sit niinku kokemusta siitä omasta niinku oman kropan pystyvyydestä ja siitä, että niinku voi ottaa uusia lajeja haltuun ja voi ottaa lajeja haltuun, mitkä vaikuttaa silleen vähän hurjilta. Et ei tarvi olla silleen, että musta tuli äiti, niin ei tarkoita sitä, että nyt niinku tuolla pyöräkärryn kanssa poljeskelen. Oli tosi siistiä, kun Ylläksen Bike Park, joka on niinku kehittänyt paljon omaa toimintaansa, niin halusi lähteä tekemään ekaa jaksoa ja sitten me päästiin sinne tekemään sitä jaksoa. Bike Parkista on niinku ihan hyvä aloittaa siis silleen, niinku niiltä reiteiltä ja miten sinne pääsee niinku silleen helposti sisään on sen Bike Schoolin kautta. Et silleen, se oli mun mielestä kiva. Ei mussa ole niinku silleen mitään erityistä, että mä vaan satun olemaan niinku silleen tavallaan niinku keskivertotyyppi, joka voi aloittaa maastopyöräilyn. Et mulla vaan on niinku se sisäinen motivaatio siihen, mutta niinku pointti on se, että mä en ole niinku influenssari ja mä en tee tätä työkseni. Että niinku sitä pyöräilyä tavallaan tekee oman elämän ohessa, eikä silleen, että sä saat rahaa siitä. Tämä ei ole millään tavalla niinku mun pääasiallinen homma niinku tehdä pyöräilysisältöä.
tutoriaalivideo siitä, miten tänne hissiin oikeasti pitäisi mennä. Eikä... Mitä? Joo, voidaan mennä siihen. Eikä niin, kuten minä menin äsken tuolle. Mitä kaikkea tässä projektissa on tavallaan tapahtunut. Kesällä tuli vaan 1 jakso, kun niitä piti tulla monta. Mä jäin itse kesälomalle ja siitä pari viikkoa niin mursin käteni pyöräillessä. Se käsi siis leikattiin ja 6 viikkoa oli niinku se toipumisaika ja sitten menin kontrolliin ja sitten siinä selvisikin, että se käsi on täysin parantunut tai siis niin hyvin kuin se voi parantua. Ja sitten tämä projekti niinku tavallaan taas heräsi vähän niinku eloa, mutta sitten kun pyöräilykausi oli kuitenkin niinku täällä jo ohi, että me ei ehditty enää esimerkiksi sinne Ylläkselle uudestaan, niin sitten tavallaan piti miettiä, että no, et jääkö tämä nyt tähän vai mitä me tehdään. En silleen ehkä janoa tätä niinku kameran edessä olemista, niin sitten tätä on ehkä silleen lykännyt, kun monta kertaa olen ajatellut, että ei tästä tule mitään, että nyt ei vaan niinku ollut tarkoitus päästä tekemään tätä. Kuitenkin aina palaa siihen, että no olisihan se nyt siisti tehdä ja meillä on paljon matskua, mitä ei ole hyödynnetty ja tälleen nyt sitten tässä ollaan.